Hello, hello! Mä oon ollut muutaman päivän kipeänä, pahoittelut siitä, en ole päässyt päivittämään YouTubeani ja kaikkea suurta sanottavaa, mitä sisälläni joudun jatkuvasti pidättelemään. Mutta nyt kaikki on ohi ja elämä jatkuu normaalisti. Ei muuten koronaa, kävin testissä ainoastaan tämmönen tappoflunssa, kaatoflunssa, siis horrorkamaa. 4 päivää putkeen sängyn pohjalla täysin kanttu vei. Veikkaan, että johtuu siitä, että kun pari vuoteen ei ole sairastanut mitään, niin sitten on vastustuskyky laskenut ja ihan tuommoinen perus flunssa rhino-virus, kun se nyt on, niin saa aikaan tollasen. Mutta nyt sitten varsinaiseen asiaan, nimittäin mähän tällä kanavalla esittelen aina aika ajoin mun kanavan seuraajia ja tukijoita. Olen hyvin kiitollinen kaikista heistä, eli Patreonin kauttahan tätä kanavaa voi tukea. Siellä on 3 eri jäsenyyttä, 3, 5 ja sitten 10 euron ökyjäsenyys, jossa on aivan mielettömät määrät hilloa, jotka pursuaa sieltä sun täältä, niin se on sitten heille se jäsenyys. Mutta, niin kuin sanoin, niin esittelen aika ajoin näitä kanavan tukijoita ja nyt on sen aika. Mulla on siis tiedossa ainoastaan tämän henkilön nimi ja puhelinnumero, jolle nyt aion soittaa, hän on siis... Hetkinen, katsotaanpas tästä, kun mä mietin tässä just, että soitanko tuolla WhatsAppilla vai, ehkä mä tämän, on siis Alvar Havia tämän ihmisen nimi, ehkä mä sanoin sille ihan normaali puhelu, katsotaanpas tuosta Alvar Havia, noin, ja puhelu menee, niin, eli toimii, joo, niin mä en tiedä mitään muuta kuin nimen, ja sen, että hän on, joo, Alvar Havia puhelimessa, Puopolo täällä, terve. Moi. Saati onnistua tää tiedoksi sulle, että olet lähetyksessä. Mulla siis nauhoitus pyörii täällä ja soitin nauhoituksesta sulle. Me ollaan siis sovittu, että soitan sulle tänään kello 12 ja kerroin tässä just katsojille, että en tiedä susta mitään muuta kuin nimen Alvar Havia ja että olet mun Patreon-tukija. Kiitos muuten siitä. Nöyrät kiitokset. Me sovittiin aikaisemmin, että mä soitan sulle, mutta sitten mä tulin kipeäksi, ties mitä kaikkea tässä on tapahtunut, että nyt vihdoin saatiin tämä puhelu hoitumaan, niin mihin päin maailmaa mä soitinkaan? Soitit tänne Martinlaakson Vantaalle. Asutko siellä? Joo, asun. Okei, no mitä sä teet elämässäsi? No, yritän nyt päästä opiskelemaan tuossa keväällä sitten, että... Hain tuonne musiikkipedagogin opintoihin. Ai jaa, okei, sä oot muusikko vai? No, on mulla niinku muusikon tutkinto, mutta en oo kyllä ammattimuusikko. Ai jaa. Mutta tuleeko susta sitten, jos sä pääst opiskelemaan, niin tuleeko susta musiikin opettaja vai mitä se valmistuu? No, se antaa niinku valmiudet toimia opettajana, mutta haluaisin olla lauluopettaja kyllä, että enemmän toi instrumenttiopettajan homma kiinnostaa. Ai niin, sua kiinnostaa instrumentti, ei laulaminen vai? Tai siis niin kuin lauluinstrumenttina. Että... Ai niin, sillä tavalla, okei, joo, no niin, joo. Mä katson vähän pialla näistä musakuvioista. Mä oon siis ainoastaan huonompi piirtäjä kuin laulaja. Mä oon erittäin huono laulaja, todella huono piirtäjä. Joo, hei, sä seuraat mun kanavaa ja olet myöskin tukija, niin mua kiinnostaa tavallaan mun kanavan seuraajissa se, että kun mähän on jonkunlainen vastavoima tälle kaikelle valtamedian, lähinnä Ylen ja Hesarin niin kuin hössötyksellä ja vouhotuksella, mitä sieltä tulee, sä varmaan tunnistat tämän ilmiön, mitä mä tarkoitan sillä, että niin kuin se, mitä Hesari ja Yle edustaa, se woke, semmoinen pöhinä. Joo, tunnistan kyllä ja on niin kuin monia syitä ja tietenkin sitten toi, että no, yllätys toi sananvapaus on sitä aika... tärkeä asia. Ja sitten ehkä, että on sitten semmoisia vieraitakin, mitä ei sitten välttämättä ainakaan samalla tavalla sitten näissä medioissa haastateltaisi. Seurasit sä muuten Helsingin yliopiston Afrikan tähtikohua? Joo, siellä oli hauska juttu, että oliko se nyt sitten keijotus vai ei. Mutta no, voin paljastaa tässä, että mä tiedän, että se ei ollut keijotus. Mutta se olisi hyvin voinut olla, se on mun mielestä keskeinen juttu siinä, että siis kukaan ei tiedä. Ja se, tuohonhan se menee, siis ne on niin absurdeja,
Se on niin absurdia, että yksi opiskelija saa koko yliopiston sekasi ja ne antaa virallisia lausuntoja siitä, kuinka Afrikan tähti on rasistinen peli. Ja tähän nyt sitten, nyt jos huomasit, niin oli Aku Ankka, tässä julkaistiin kronikka, siis tämmöinen, mihin oli yhteen kirjaan koottu useita akuankkoja siis menneiltä vuosikymmeniltä. Ja siinä mä voisin lukea tämän, jos sulla on hetki aikaa, niin mä luen sulle tämän. Mitä siinä, siis sen akuankan alussa on tällainen disclaimer, siis niin kuin vastuuvapauslauseke, ja se kuuluu näin. Tämän akuankka-kronikan alussa on tämmöinen teksti. Tarinoissa on asenteita esimerkiksi perhe-elämästä, tieliikenteestä ja siipikarjan hoidosta, jotka saattavat vaikuttaa vanhanaikaisilta. Uskomme lukijoiden osaavan tulkita ne ajankuvaksi, ei elämän ohjeiksi. Sitten mä aluksi luin tätä näin, että ei saatana soikka, että onks nääkin, niin kun, nää on aivan pimeitä nämä porukat. Kunnes mä ymmärsin, että tämähän on piilovittuulua yliopistolle. Ilmiselvästi. Että siis tässä on kirjoitettu yliopisto varten lukuohje. Että hei, kun luette siellä tätä akuankkaa, niin älkää ottako tätä teidän elämänohjana, vaan ajatelkaa, että se on kirjoitettu siihen aikaan, niin kuka tahansa normaali ihminen ajattelisi. Mä ymmärsin, että tuostahan pöydistyttiin, mutta mä luulen, että se on tuommoista piilovittuilua. Huomasitko tämän akuankkeutun? Näin se sun twiitin, mutta en sitten muuten ole huomannut. Mutta. Joo. No mitä sä siis elämässä muuten duunailet, kun sä haet nyt opiskelee sinne, mitä kaikkea muuta sä hommaat? No sitten tietenkin käyn nyt tässä töissä, kun en ole sosialisti. mutta aika semmoista tavallista elämää sinänsä, että tykkään sitten kuntoilla ja olla ystävien kanssa. Ja sitten niin kuin tuossa viimeisen 2 vuoden aikana sitten aika paljon sitten kiinnostunut noista yhteiskunnallisista asioista ja sitten mielipiteen ilmaisusta ja kaikesta tällaisesta. Ja sitten just myös huomannut, että miten tärkeää sitten se on kuitenkin ja miten myös kehittävääkin sitten on, vaikka kun huomaa, että muodostaa niitä omia mielipiteitä ja sitten keskustella ja sitten välillä käy väittelyä ja tietynlaiset keskustelut sitten saattaa olla sellaisia, että siinä tulee sitten se itkupotkuraivari. En ole kyllä vähän aikaa nyt käynyt sellaisia, mutta sitten huomaa, että semmoisestakin sitten oppii kyllä. Joo, toihan on mun mielestä just se pointti, että kun altistaa omat mielipiteensä debatille, julkiselle tai sitten ylipäänsä vaikka nyt kavereiden kesken missä hyvänsä, niin kun kohtaa vastaväitteitä, niin ei sen ikään kuin väittelyn tarvitsekaan johtaa kummankaan mielipiteiden muuttamiseen, vaan ainoastaan argumenttien parantumiseen. Että siis nyt jos sä oot jotain mieltä jostain asiasta, että sä kohtaat vastaväitteitä, niin sä yrität kumota niitä vastaväitteitä ja samalla sun oma argumentointi paranee. Mun mielestä siitä siinä on niin kuin monta kertaa kysymys, ainakin mulla itselläni huomaan sen. Mutta onko sulla jotain yhteiskunnallista, sanoit, että sä oot kiinnostunut yhteiskunnallisista asioista, niin joku tietty nimenomaan tietyllä osa-alueella vai mikä sua siellä kiinnostaa? No, politiikka ja maailmantapahtumia ja sitten ehkä nyt, miten vaikka niin kuin jotkut tutkijat näkee niin kuin nämä asiat, että se on niin kuin, kun helposti me kuullaan vaan politiikkoja ja kun sitten niillä on tietenkin sitten vähän semmoinen, totta kai, että pitää sitä omaa agendaa ajaa, niin sitten se on niin kuin kivempi kuulla välillä sitten sellaista, että vähän niin kuin objektiivisempaa pohdintaa, mutta. Kiinnostaako siis lähteä ihan politiikkaan mukaan itse asiassa? No, olen sitä miettinyt, että en kyllä ainakaan tällä hetkellä. Ehkä jossain vaiheessa myöhemmin, että tietenkin sit siinä vieti just se, että millä tavalla se sopii ja sitten, että pitääkö niin kuin mukautua vaikka miten suuresti vaikka puolueeseen, sitten, jos on jostain asiasta eri mieltä, mutta onhan sitä tietenkin puolueita, jossa ihmisillä on monenlaisia mielipiteitä. Joo, tuo on mun mielestä myös mulla se, mua on tietenkin monta kertaa pyydetty ja myöskin sitten jatkuvasti kysellään, että miksen menen mukaan politiikkaan, kun otan näin vahvasti aina kantaa. Ja tuo on yksi asia, mun mielestä mikä siinä, että puoluepolitiikassa joutuu alistumaan aika monesti siihen ryhmän tahtoon tai paineeseen,
Ja tietysti voi olla sitoutumaton tai perustaa vaikka oman puolueen, mutta sillä on aika huonot menestymismahdollisuudet, että niin kuin politiikan kommentaattorina ulkoapäin on paljon helpompi olla itsenäinen ajattelija ja sanoa, mitä huvittaa, ei ole vastuussa kenestäkään muusta kuin itsestään. Se on yksi semmoinen puoluepolitiikan tekijä, joka ainakin mua estäisi menemästä sinne. Ja sitten toinen on se, että kun mä oon seurannut näitä poliitikkoja, tässä haastattelen tietysti paljon niitä, niin sanon, että se on kyllä aivan perseestä se duuni itsessään, että se on ihan hirveätä hommaa. Se niin kuin jatkuvasti median loopin alla surkee palkka loppujen lopuksi siihen nähden, mitä pitää tehdä. Sitten ei juurikaan vaikutusmahdollisuuksia. Et ainoastaan sitten, jos pääsee sinne tiedätkö, ministeriksi tai ryhmäjohtajaksi, eduskuntaryhmän puheenjohtajaksi tai näin, tämmöisiin valiokuntiin jonnekin merkittäville paikoille, niin sitten, mutta tuommoinen rivikansanedustaja, niin sille ei kyllä ole mitään valtaa, ja se on aika surkeata se duuni loppujen lopuksi. Se on kansalaisten sylkykuppina olemista lähinnä. No joo, näinhän se on, että sitten se pitäisi olla niin kuin enemmän sydämen asia, niin sinänsä, että kun sulla oli toi Ville Rydman, niin mulla ehkä silleen vähän sitten toistepäin, että kiinnostaa molemmat, mutta sitten ehkä musiikki on sitten kuitenkin semmoinen, missä niin kuin sitten ehkä vielä mieluummin riskeeraa. Joo, Ani siis et halua niin kuin musiikin uraa riskeerata vai? En sitä tarkoittanut, mutta niin kuin ylipäänsä, että kun sehän on niin kuin, että jos opiskelee jotain, niin siinähän tavallaan sehän on vähän niin kuin ajankin sijoitus ja rahankin myös, että jos miettii, että onhan niin kuin musiikkikin semmoista, tai taide ylipäänsä sitten aika semmoista epävarmaa ja epäkiitollista, ja sekin, että varsinkin sitten, jos haluaa olla esiintyvä taiteilija, niin siinähän on sehän on tosi riskipeliä, mutta sitten ehkä niin kuin joku instrumenttiopettaja jossain musiikkiopistossa esim. Vaikka, niin ei ole nyt mikään semmoinen ihan överi epärealistinen tavoite, niin ja niin. Sitten sitä voi jotain muutakin tietenkin. Että. Joo, ja sitten Suomessahan elää vielä tämmöinen kurjuustaiteilijamyytti, että todellinen taiteilija on vaan sellainen, joka vie tyhjiä pulloja kauppaa ja elää hernekkeä tuolla näkkileivällä. Että sitten jos menestyy taiteilijana, niin sitten se ei nautikaan enää semmoista taiteilijan arvostusta yhtäkkiä, että nyt tulee niin kuin musiikin puolella tietysti vaikka ketä Cheekistä lähtien, mutta sitten Jani Leinonen esimerkiksi, joka on kuvataiteilija, niin kun hän on menestynyt kuvataiteessa ja on miljonääri, niin se ei todellakaan nauti sellaista taiteilija-arvostusta sillä taiteilijapiireissä. Ja mä väitän, että se johtuu just ei siitä taiteesta, mitä hän itsessään tekee, vaan siitä, että hän on menestynyt. Jos hän tekisi tuota samaa taidetta nälkäpalkalla, niin se olisi erittäin kova jätkä. Mutta nyt kun se on miljoonia, niin se ei enää ole kova jätkä. Joo, vähän kummallista, vaikka nyt periaatteessa ymmärrän, mutta jollain sitä kuitenkin pitää elääkin ja sehän on sitten vaan hyvä mun mielestä, jos menestyy sillä, mitä haluaa. Mutta kyllä. Tietenkin meillä on vähän semmoinen ajatusmaailma, että jos jollain menee paremmin, niin se on sitten itseltä pois, mitä en ehkä ihan aina ymmärrä. Joo, se on just näin, että tämä suomalainen käsittämätön mentaliteetti. Et mä twiittasinkin tuossa yksi päivä, että koulussaan pitäisi ruveta opettaa kateuden kitkeminen nimistä oppiainetta, jossa siis opetetaan vaan, että hei, että jos joillain menee hyvin, niin se on merkki siitä, että myös sinä voit menestyä, eikä merkki siitä, että otetaan siltä puolet pois. Se olisi suotavaa Suomessa. Mutta hei, Alvar Havia, kiitoksia tästä puhelusta. Mun täytyy lopettaa sen takia, että tähän on tulossa tuo Mika Malinranta mulle haastateltavaksi. Niin näin, mutta hyvä, että saatiin yhteys ja kiitos jälleen vielä kerran, että olet tukija ja seuraaja ja tsemppiä vaan tulevaisuuteen ja toivottavasti pääset opiskelemaan. No niin, kiitoksia ja kiitos siitä, että sain olla täällä.